Twitter. Se on sellainen sosiaalisen median kanava, joka on lähtenyt siitä, että kaikkien viestit ovat hyvin lyhyitä ja sitten tähän pituuteen on tullut tällaisia lisäkasvatuksia ja erinäköisillä lisämerkeillä niin saa tehtyä hyvinkin pitkiä vuodatuksia nykyään. Mutta ytimeltään Twitter on keskittynyt tosi lyhyen viestintään ja siitä on tullut semmoinen paikka, missä on aina todella ihanaa olla, kun pystyy lyhyesti ja ytimekkäästi kuuntelemaan ja kommentoimaan erilaisten ihmisten kanssa. Ja siinä sitten tietysti sävy on aina ollut vähän tämmöistä toksisehkoa, mutta nyt sitten viime aikoina se on mennyt niin pahaksi, että jopa Stephen King, jonka siis ihan vähän aikaa sitten huhuttiin, että Elon Musk olisi potkinut hänet pois Twitteristä, niin on lähtenyt Twitteristä, eli se on liian synkeä paikka jopa hänelle. Ja tässä on tietenkin takana joitain ihan jänniä muutoksia, eli tässä on esimerkiksi paljastunut tämmöinen yliopiston tutkimus, missä havaittiin, että Twitter muutti maaliskuussa sen algoritmeja sellaisella tavalla, että nämä eri puolet rupesivat saamaan eri lailla näkyvyyttä omille viesteilleen, ja tässä sitten tuettiin hyvin voimakkaasti tämmöistä oikeistolaista näkemystä ja muuta. Itse asiassa siellä tapahtui kaikkea semmoista, mitä aikanaan kauhisteltiin, että voi, se on ihan hirveää, että se Twitter on sananvapauden vihollinen ja se on suorastaan laitonta ja sananvapauden vastaista. No nyt Twitterissä tehdään sitä kaikkea täsmälleen samaa. Ja tässä tietysti sitten moni lähtee vähän ovet paiskoja ja heittää sinne sitten jotain tämmöisiä mielenkiintoisia kommentteja siihen lähtemisensä syyksi. Mutta tietysti Elon Muskia tämä nyt ei tuskin kiinnosta ihan hirveästi, koska mä näen, että se funktio, mihin hän on Twitterin halunnut, niin se on nyt ajettu. Eli käytännössä saadaan näihin vaaleihin tämmöinen tulos ja sitten hän pääsee mellastelemaan sinne puolelle enemmän. Että siinähän uhittelette ja näytätte keskisormeja, että Elon Muskia ei kiinnosta vittujakaan. Ja nyt sitten vaalien jälkeen hän on toki sitten muuttanut uudestaan systeemeitä, eli me nähdään ihan selvästi se, että tämmöisiä vokeja niin sanotusti paitsi lähtee sinitaivaalle, niin Elon Musk myöskin heitä hyvin aktiivisesti potkii. Ja me ruvetaan näkemään tavallaan tässä se, että miten tämä tämmöinen sananvapausmaailma on näiden vaalien jälkeen muuttunut tosi dramaattisesti, että kohta Twitter on käytännössä semmoinen, että sulta todennäköisesti ei kysytä, että oletko sinä oikeistolainen vai ei, vaan se on se, että sut potkitaan pois, että sinne taivaalle voi tulla minullekin jossain vaiheessa pakko lähteä, mutta luonnollisesti mä haluan cringe-sisältöä, jolloin mun on pysyttävä ehdottomasti Twitterissä. Twitterissä on pahimmat oikeistoöyhöt, joten luonnollisesti juuri minun täytyy olla siellä, ja minun täytyy saada sieltä paljon screenshotteja. Ja siinähän tämä uusi blokkaussysteemi on mielenkiintoinen, koska sehän on tietysti masinoitu siihen, että se vanha blokkisysteemi, niin se esti erinäköiset tämmöiset buruburuttajat aika hyvin. Että sä pystyit blokkaamaan ja sitten ne ei nähnyt sun viestiä, sä et nähnyt niiden viestejä. Nyt se on vaan se, että ette voi kommentoida toisillenne ja se on tavallaan aika kevyttä. Eli nyt me ruvetaan näkemään sit se, että se hyödyttää mun tyylisiä ihmisiä. Se haittaa varmaan suurimpia osia tällaisia ihmisiä, jotka ei halua tällaisten erinäköisten maalittelujen ja vihakampanjoiden ja stalkereiden kohteeksi. Mutta tämä on tämmöinen hyvin mielenkiintoinen tilanne, josta on syytä keskustella vähän enemmän. Jump again! Jump again! It was good. Mielestäni on mielenkiintoista, miten tässä suomalaisessa politiikassa tämä lähtiöihin suhtautuminen on ollut mielenkiintoista. Että meillähän on esimerkiksi Tere Sammanlahti siellä sitten ilkuskellut oikein tällaisilla roskapussityyppisillä hyvää makua edustavilla jutuilla. Todella räväkkää ja rohkea, varsinkin nyt kun kaikki erimieliset on toisaalla ja näin. Ja tässä tietysti sitten moni onkin huomauttanut, että Tere Sammanlahdella on tämmöinen hyvin
erikoinen sävy keskustella, ja hän on tosi vihainen siitä, että vasemmistoa ei haittaa vihapuhe, joka kohdistuu Tere Sammallahteen. No minkä vitun takia kiinnostaisi, kun Tere Sammallahti on tunnettu siitä, että hän on heittänyt näitä juttuja siitä, että miten hänen kanssaan erimieliset pitäisi heittää verkon painoksi. Että olkaa hyvä ja hukkukaa. Se on niin kuin Tere Sammallahden näkemys asiallisesta kritiikistä, niin jo voi olla, että tuommoisia kun heittää, niin saa ehkä mahdollisesti aavistuksen vihaisempaa palautetta. Right. Ja hän on tässä avautunut siitä, että hän ei pidä siitä, että miten häntä kuvataan. Mutta me tiedetään se, että hän on halunnut ajaa rahoituksia pois esimerkiksi teatterilta sen takia, että teatterilaiset on esittäneet negatiivisia mielipiteitä ja näin edespäin. Tässä me nähdään selvästi just se, että Tere Sammallahti ei halua sitä, että valtiota ja oikeistoa kritisoidaan ja haukutaan. Ja sitten se yrittää vetää sen, että hän ei vaadi ylistystä. Mutta se, mitä sanotaan siitä ylistämisestä, niin siinä ei käytetä sanaa vaatia. Siinä käytetään toista sanaa, ja tämä ero näiden kahden sanan välillä on niin oleellinen, että me tiedetään, että Tere Sammallahdella on tässä tällainen tietyn näköinen ongelma. Toinen tämmöinen öyhöriehaantuja on ollut sitten tietysti Sebastian Tynkkynen, koska Sebastian Tynkkynen on juuri näitä ihmisiä. Ja mä en tiedä mitä sanoa, joo, ei, Twitter ei ole ollut turvallinen paikka todellakaan vasemmistolaisille. Katsotaan vaikka Sebastian Tynkkysen oma kommentointihistoria. Et me tiedetään, mitä siellä sen fiidissä näkyy jatkuvasti, ja toi on tavallaan se kommentoinnin tapa, joka siellä on, niin joo, se ei ole turvallinen paikka. Ja näin. Ja tää on jossain tapaa vähän semmoinen hassu juttu, koska nythän Twitter on iso kanava, jossa on ainoastaan oikeistolaista sisältöä, ja siihen tulee sit sitä kautta hirveä iso valtava kaikukammi, jolla on kuitenkin valtavasti valtaa, niin se on aina vähän semmoinen ongelmallinen juttu jättää noin iso valtavelu tavallaan vaan yhdelle puolelle. Mutta mä näen, että tässä on toinen puoli, ja se on siis se, että sanotaan näin, että tämmöinen persuoikeistolainen on erittäin konfliktinhakuinen ihminen, eikä siinä mitään, itsekin seuraan ja haen ja kaivan vertainnastani ja olen konfliktinhakuinen ihminen. Ja sitä kautta minä sanon, että koira koiran tuntee, eli vasemmistolaiset viihtyy siellä omassa kuplassa, oikeistolaiset viihtyy omassa kuplassa, mutta oikeasti oikeistolainen ei ole oikeistolainen, jos se ei pääse erimieliselle huutamaan ja tallaamaan sitä. Ja sehän takia ihmiset vittuuntuu siitä, että jos ne heittää mulle jonkun roskakommentin, missä ne muutamalla one-linerilla haukkuu mua, niin mä annan niille bannit välittömästi. Koska ne ei tykkää siitä, että ne ei pääse haukkumaan. Minun mielipiteeni sammutetaan. No, se mielipide ei ole esittämisen arvoinen. Keksi edes paremmat herjat. Itse olen pilkannut itseäni joka päivä paremmin kuin te. Ja tavallaan tällä pohjalla niin mitä tapahtuu, kun konfliktinhakuiset ihmiset, varsinkin tällaisessa hallituskriisihenkisessä tilanteessa, niin jätetään olemaan keskenään. Mitäköhän kuuluu kahdelle henkilölle, josta molemmat ovat blokanneet minut fiksusti tietäen, että mä tein helvetisti screenshotteja? MTJ. Ja Ukkola. Heillä on tämmönen räväkkäkö keskustelu, jonka aiheena on rokotteet. Ja kun me katsotaan tota viestintää, niin me huomataan, että mun on pakko mennä tässä Ukkolan puolelle, koska niinku Jani Mäkelältä löytyy tällainen asia. On se nyt todella omituista, että matematiikalla laskelmoidaan, että kuinka moni ihminen on elänyt tai kuollut. Toi kaveri ei selvästi tiedä, miten tiede toimi. Toi on niin kuin siis malliesimerkki siitä, että miten ihminen voi esittää olevansa tiedettä ja tervettä järkeä edustava kaveri, jolla ei ole käsitystä kummastakaan. Mitä helvettiä oikeasti. Et nyt mun on niin kuin pakko olla Ukkolan puolella tässä. Ja tämä on niin kuin hauskakin, koska mehän niin kuin tiedetään rokotteista just se, että joo, kaikki rokotteen saaneet eivät ole semmoisia, että ne on täysin immuuneja, osa niistä sairastuu siihen tautiin, mihin ne on saanut sen rokotteen, ja osa saa rokotteesta sivuvaikutuksia ja muita. Mutta sitten meidän ei tarvitse kuin vittu katsoa historiaa silmällä. Nämä tämmöiset datapresentaatiot
itsessään tietysti niin ne on tieteellisesti vähemmän kiinnostavia kuin ne luottamusvälit ja muut tämmöiset matemaattiset jutut, mitä sieltä nousee esiin, että mikä on kovarianssi näiden erinäköisten variaabeleiden välillä ja mikä on se voimakkuus ja näin edespäin. Mutta normaalille ihmiselle tämmöinen omalla silmällä nähty väriskaala toimii helvetin hyvin. Myös minun se toimii helvetin hyvin, koska toi tavallaan niin kuin demonstroi just sen, että ne taitaa toimia aika hyvin, right? Ja tämä kokonaisuus on tosi ahdistavaa. Mä en tiedä, mihin sitä niin kuin vertaisi. Uskovaisten kanssa keskustelu ehkä. No, ne on samaa porukkaa, mutta siinä on jotain hyvin samaa siinä tavassa olla hostiili. Ketään ei kiusata, paitsi että koko ajan kiusataan. Räväkkäästi vaan kerrotaan mielipiteitä siitä, että vastustajat on verkonpainoja ja näin edespäin. Se on aina tätä, ei ketään meistä, ei kukaan meistä halua kiusata, koko ajan kiusaatte. Tuppa kiinni. Your values are what you act out. Piste. Loppu. Paitsi mun Twitterissä roikkuminen ilmeisesti ei ole loppu, ja me tullaan todennäköisesti näkemään entistä enemmän oikeistolaisten sisäistä draamaa. Syynä on se, että niillä ei ole ketään muutakaan, jolle öyhöttää Twitterissä. Blue Skyssa on tällaisia erinäköisiä blokkimenetelmiä, että siellä kun rupeaa dislikeja sopivasti saamaan, niin sitten sieltä tulee semmoisia helposti jaettavia listoja ja muuta automaatiota, niin että siellä ei saa näkyvyyttä. Et se näkyvyys siellä, niin se vaatii semmoista prososiaalisuutta enemmän. Niin niillä ei ole tavallaan jalansijaa ton tyyppisiin paikkoihin, koska ne on konfliktinhakuisia ihmisiä. Ja niillä on vaan toisensa riideltävänä, ja sitten niillä on vähän tämmöinen hallituskriisin makuilmoilla, ja persupuolueessa menee huonosti. Siellä pitää nyt vähän valita, että ketkä lähtee leikkuulle, ja mikäli mä nyt yhtään olen ymmärtänyt, niin sanotaan näin, että Jani Mäkelä edustaa puolueessa isompaa valtaa kuin joku Ukkola, joka on täysin puolueen ulkopuolinen toimija. Mutta samalla mä tiedän sen, että esimerkiksi Turkkila-Ukkola-kombon tämmöinen ihmisten näkemysvalta sitä kautta, että ne on niin kuin journalisteja, niin on paljon suurempi ja käytännössä se semmoinen poliittinen koneisto vaatii viestintäkoneiston. Ja tätä kautta mä näen, että Jani Mäkelä on itse asiassa aika kovassa kusessa. Ja luonnollisesti, koska hän on Jani Mäkelä, niin hän ei osaa pitää suutaan kiinni, mistä sitten seuraa suunnatonta iloa ja riemua minulle itselleni.